No terve, tässä on tämmönen lyöntityömittarille. Tämä mittaa lyönnin tekemää työtä tai potkun tekemää työtä. Eli juuri sitä, että tämä ei mittaa voimaa, vaan työtä. Ja yksikkö on jalkapaunaa, mikä lienee jalkapaunaa jossakin, missä jotain. Ja myös vatteja ja hevosvoimia mittaa. Tämä on erikoinen mittari. Että, no niin, kuvaappa säitin mittaria, niin saadaan nähdä. Lyöppä siihen, niin shadow. No niin, 1873. No niin, lisää vaan. Tämmösen juuri voi mittari ostaa. Tämä on toimiva mittari, koska tämä mittaa työtä. Eli just työ on justiin se, että kuinka esimerkiksi korkealta mä lyön, niin tuoma niin työ, eli energiaksi se nostaa vaikka painon maasta. Tämä on työ juuri. Työmittari. Power englanniksi. Work. Kinetistä energiaa ja... Nyt! Ei siinä tätä... Oh, me vaan. Hyppää oikea lyö siihen. Ei hyppää. Siitä tuli hyvä. 2386. Eniten ollut 3086. No. Tässä on tämä sado on 3086. Kyllä. 5. Ei 2386. Niin 3086 se maksimi.